Keihäkärjät on nyt muuttunut tähän seuraavaan, eli nyt puhutaan vähän aikapreferenssistä, puhutaan lujasta rahasta, avataan toki nämä termit kaikki, kun niistä ruvetaan puhua, ja voitte taas samaan tapaan jatkaa kysymyksiä. Eka puolikas meni oikein mainiosti, oli hyviä kysymyksiä peliteoriasta ja sitten vapaudesta ja vastuusta puhutaan, ja sitten lopuksi vähän mainostetaan vielä meidän omiin projekteja, muun muassa just toi Bitcoin-standardin käännös, mistä aikaisemmin puhuttiin tuossa pihalla, eli joku kyseli, että mikä olisi hyvää kirjallisuutta suomen kielestä, meillä on tulossa Bitcoin-standardin käännös ulos tuossa syksyllä. Mutta halusin vielä tähän, tai haluttiin tähän vielä, ettei vastattu kunnolla siihen alkupään kysymykseen, että mistä tunnistaa sitten tämmöisen niin sanotun oikein kryptovaluutan tai lainausmerkeistä, tai voitaisiin ehkä puhua hyvästä tai hyödyllisestä kryptovaluutasta niin kuin sijoitusmielessä. Niin ehkä Rafael voisi siitä vähän avata ja kertoa tuosta niin kuin just tämän verifioinnin tärkeydestä. Joo, siis tuossa tuli kans just tuossa tauolla, niin tuli vähän kysymystä siis silleen myös Ethereumista ja mulla nyt itse asiassa siihen on jonkun verran kanssa keskittynyt ja sitä on tutkinut. Niin kun, siinä on ollut paljon semmoista hyvin mielenkiintoista juttua. Et siis mä tykkään todellakin siitä Ethereumin ideasta. Eli sen sijaan, mitä Bitcoinissa on, Ethereum siis nyt on tämä toisiksi isoin kryptovaluutta tällä hetkellä. Ja tosiaan Bitcoin, kun pyrkii olemaan tämmöinen niin kun, valuutta, niin Ethereum pyrkii olemaan älysopimusalusta. Kuulostaa ehkä vähän niin kuin monimutkaiselta, mutta se tarkoittaa loppujen lopuksi sitä vaan, että tiettyjä toimia pystytään automaattisesti tekemään. Eli esimerkiksi ihan vaan näin yksinkertainenkin asia kuin se, että mä lähetän vaikka yhden Ethereum-kolikon jonnekin ja se sitten automaattisesti lähettää sen vaikka kahteen eri osoitteeseen. Eli mitä tahansa tuommoista niin kuin tavallaan automaatiota. Ja siinä on ollut silleen, että tosiaan mun mielestä se idea on hyvä Ethereumissa, mutta siinä on ollut paljon tätä niin kuin teknisestä toteutuksesta, niin paljon ristiriitoja, paljon keskustelua aikaisemmin. Eli esimerkiksi nyt, mitä Ethereumilla on tapahtumassa, niillä on aikaisemmin nyt tämä lohkoketju on tosiaan tehty semmoiseksi, että siinä pystytään tekemään todella nopeasti niitä siirtoja, toisin kuin sitten Bitcoinissa. Ne on tosiaan ottanut tämän erilaisen polun. Ja nyt se on johtanut siihen, että koska niitä transaktioita ja siirtoja pystytään tekemään niin paljon, että se koko lohkoketju itsessään, sinne tulee niin paljon tietoa ja dataa, että siitä tulee raskas. Ne, joilla on tietoteknistä kokemusta tai ymmärrystä, niin siis tällä hetkellä Ethereumin noden ajaminen, niin se on noin 2,5 teraa, mitä sä tarvitset kovalevytilaa, jotta sä pystyt validioimaan sen itse. Totta kai vielä oikeastaan siihen validiointiprosessiin vaaditaan paljon enemmän tilaa. Mut että nykyläppäreissä on semmoista niin kuin 1 teraa suurin piirtein, eli se veisi koko läppärin niin, kovalevyn tilaa. Niin se vaatisi oikeastaan 2,5 läppärin niin kuin tilan, jotta pystyy sit ajamaan sitä ja verifioimaan, mitä kaikkea Ethereumissa tapahtuu. Tämä on ollut just iso ongelma niin kuin Ethereumissa. Siitä on pitkän aikaa tapeltu ja nyt ne on oikeastaan päätynyt myös siihen Ethereumissa, että ne on muodostanut kokonaan ne. Meinaa vähän niin kuin jättää tämän nykyisen Ethereumin kokonaan käyttämättä, siirtää, niin kuin luoda kokonaan uuden tämmöisen niin kuin Ethereum 2.0, mihin sitten siirretään nämä vanhat kolikot. Eli jos sä oot omistanut vanhaa Ethereumia, sä omistat myös saman verran sitä sitten siinä uudessa ketjussa. Mutta siihen tulee niin kuin ihan täysin erilaiset säännöt. Ne pointti vaan on, että jopa niinkin korkealle arvostettu kolikko, jopa niinkin tunnettu kolikko, niin teknisesti se tavallaan on nyt todettu, että okei, se nyt vähän meni mönkään. Et vähän liioteltiin sitä, että kuinka paljon transaktioita kannattaa tehdä, se paisu liikaa, kukaan ei pysty verifioimaan sitä. Nyt tehdään sitten uusi versio. Mutta on just hyvä ottamatta kantaa siihen, että tuleeko tämä Ethereum 2.0 onnistuu yhtään sen paremmin kuin 1.0, niin tämä on hyvä esimerkki just siitä, mitä aikaisemmin puhuttiin, että niin kuin Bitcoinissakin just se protokolla, millä on isommat verkostoefektit, niin niihin voidaan ottaa käyttöön kaikki uusi teknologia, just vaikka sitten varmuuskopioimalla se ketjun sisältö uuteen ketjuun ja sitten jatkaa sillä. Niin tämä on niin hyvä esimerkki siitä, mitä ne on Ethereumissa on kokeilemassa, että se on ihan mahdollista. Ja ihan vaan siis tämmöistä niin tavallaan statistiikkatietoa, niin tosiaan Ethereum-projekti on ollut nyt olemassa noin 5 vuotta, ja ne on kerryttänyt silleen lohkoketjuissa tilaa tosiaan sen niin 2,5 teraa. Kun sitten taas Bitcoin esimerkiksi, niin se on ollut 10 vuotta olemassa, ja sen lohkoketjun koko on noin 10 kertaa pienempi. Eli se on ollut tuplasti pitempään olemassa, mutta sen niin Bitcoinin lohkoketju, niin se on about nyt noin 250 gigaa. Eli Ethereum 10 kertaa niin kuin enemmän tilaa vaatii sitten, että sä pystyt tekemään ne samat toiminnot ja varmistamaan kaiken.
Ja tämä on äärimmäisen ongelmallista, just niin kuin puhuttiin aikaisemmin siitä, että jos menee kaikkiin laitteisiin, tämä niin kuin Internet of Things tai tämän tyyppinen systeemi, niin silloin todellakin se tila siitä tulee kriittinen, vaikka sanotaan, että niin kuin jatkuvasti muistikapasiteetti kehittyy ja näin, mutta ei se niin kuin loputtomiin mene, koska se skaalautuu taas niin nopeasti, jos joka ajattelee, että joka jääkaapilla ja kahvinkeittimellä olisi niin kuin nettiyhteys, niin sehän vaatii ihan älyttömän määrän niin kuin tallennustilaa globaalisti. Niin sen takia se lohkokoko on itse asiassa hyvin relevantti, että jos joku sanoo, että nostetaan vaan lohkokokoa, niin saadaan enemmän transaktioita, niin se argumentti ei kestä vettä kovin pitkään. Mutta joo, pointti on tavallaan oikeastaan se, että on niin kuin paljon erilaisia projekteja, mitkä oikeasti kuulostaa myös todella hyvältä, mutta niissä on tosiaan, niin tämä on tämmöinen kokeiluasteella oleva tämä koko skene. Mä oon itse ollut siitä erittäin tyytyväinen justiinsa, että Bitcoin-protokolla on toiminut yli 10 vuotta silleen, että se ei oikeastaan niin kuin, se ei ole ikinä pysähtynyt tai kaatunut. On ollut yksi tilanne muistaakseni 2011 vuonna, missä se on niin kuin hetkellisesti silleen, että kaikki siirrot on kestänyt tosi kauan. Se on toiminut kyllä, mutta siinä on vaan kestänyt pitempään ennen kuin ne menee läpi. Monissa projekteissa justiinsa on ollut sitä, että ne sitten kaatuu tai tulee jotain isoja bugeja tai ongelmia ja joudutaan niin kuin tavallaan peruuttamaan jotain tapahtunutta tai jotain tämmöistä. Joo, tosiaan Bitcoinin uptime, eli se aika, milloin verkko on ollut käyttökunnossa, niin on 99,997%. Se on aika vaikuttavaa tämmöiseltä protokollalta, joka ei ole kenenkään hallinnassa, vaan täysin niin kuin anarkiassa ja tämmöisessä niin kuin peliteoreettisessa tavallaan Nashin tasapainossa. Että jos onko John Nash, matemaatikko tuttu, Kaunis mieli -leffa, ootteko nähnyt? Se on tehty just John Nash. Kannattaa katsoa, siinä just mainio, jos puhutaan tuosta peliteoriasta vielä myöhemmin enemmän, mutta tässä kohtaa vaan haluaisin tuoda se esille, että siinä on niin kuin se, että silloin kun jätetään ihmiset tavallaan rauhaa ajamaan omia etujaan omista lähtökohdistaan, niin syntyy tavallaan tämmöinen efekti, minkä Adam Smith lanseerasi 1700-luvulla kuin näkymätön käsi, eli silloin niin kun ihmiset kun ajaa omaa etuansa, niin itse asiassa ne tulee ajaneeksi yhteisön etua myöskin samalla. Mutta mitä John Nash toi siihen mukaan, niin oli vielä se, että jokainen pelaaja, joka pelaa tätä peliä, niin heidän ei kannata muuttaa heidän strategiansa, millä he pelaavat muiden pelaajien kanssa, koska kaikki hyötyy siitä pelistä samalla tavalla. Eli tässä niin kun älyrahakontekstissa se peli, minkä tämä älyraha luo ympärille, siinä on 3 pelaajaa, siinä on käyttäjät, eli me kaikki ollaan käyttäjiä. Sitten siinä on louhijat, jotka hoitaa sen tilikirjan varmistamisen. Ja sitten siinä on kehittäjät, jotka vastaa siitä protokollan kehittämisestä. Että se pysyy toimintakuntoisena, siihen tulee bugipäivitykset, siihen tulee uusia ominaisuuksia. Ja näillä kaikilla on yhteinen motiivi. Kaikki haluaa ajaa omia etujansa ahneesti, kerätä itsellensä resursseja. Ja se on hyvä asia, se tekee sitä protokollasta vahvan. Koska ei ole mitään yksittäistä tahoa, joka hyötyy eniten, vaan ne kaikki nimenomaan hyötyy toistensa toimista myöskin, vaikka he toimii itsenäisesti. Eli tässä on niin kuin peliteoria, koko älyraha nojaa oikeastaan, tai koko älyrahan koossa pitää voimaa on toi peliteoria. Eli voidaan luottaa siihen, että ihmiset aina ahneesti ajaa omia etujansa. Ja tässä kohtaa se ei ole mitenkään huono asia, vaan täytyy vaan rakentaa semmoinen peli, jossa kaikki voi voittaa. Kyllä. Avataan vielä tuo luku, mitä sä kirjoitit 10 vuoden aikana. Voi tarkoittaa, että joitain sekunteja se ei ollut. Muistaakseni 6 tuntia, jos ihan väärin. Siis siinä oli joku 6 tunnin tämmöinen, niin kuin, joku, siis semmoinen, että siitä löytyi jotain vikaa tavallaan niin kuin Bitcoinin koodista, mikä ei ollut mitenkään kriittinen, mutta semmoinen, että sun ei ollut järkevää lähettää nyt siirtoa, että se voi olla vähän riskiä, joten käyttäjiä pyydettiin, että joo, hei, odotelkaa tämä 6 tuntia. Ja tämä on just se mun mielestä hieno juttu. 10 vuoden aikana tuommoinen oikeasti ei minkään yrityksen tai ison korporaation kehittämä ohjelmisto, vaan ihan täysin vaan niin kuin meidän kaltaisten ihmisten kehittämä yhteinen projekti, mikä on menestynyt ja pysynyt noin hyvin toiminnassa, kun edes just nämä isot korporaatiot, niin kuin Visat ja Mastercardit ja muut, nekään ei pysty pitämään noin kovia niin kuin ylläpitoaikoja. Niillähän tulee todella usein kaiken maailman niin kuin palvelupäivityksiä tai jotain muita tämmöisiä, että hetkellisesti nyt ei nämä ja nämä järjestelmät ole pois päällä tai niin kuin ei ole käytössä. Ja toi on niin kuin todella iso saavutus, että sulla ei ole mitään. Esimerkiksi nyttenkin pankeissa on mun mielestä hyvin absurdia, että esimerkiksi ihan vaan tilisiirrotkin niin ei toimi viikonloppuisin. Mikä tämä juttu on? Meillä tämä 2019-luvulla ja niin kuin, kyllähän ihmiset tekee kaikkea viikonloppuisinkin, että kyllä silloin pitää vielä rahaa pystyä liikuttelemaan. Tämä on ihan niin kuin ihme juttu. Niin kyllä se niin kuin moni ihminen pitää sitä ihan niin kuin hassuna sillä, että jos vaikka niin kuin keskellä viikonloppua tai arkipyhänä, niin lähettää vaikka Kiinaan rahaa tuosta vaan. Niin esimerkiksi mun vaimo on kiinalainen ja meillä on Kiinassa asunto, niin monesti tulee tarve oikeasti, pitää lähettää kansainvälisiä siirtoja. Itselle se on niin päivän selvä, että okei, Bitcoinillahan se kannattaa tehdä,
ei siinä ole mitään ongelmaa, koska bitcoinit voi myydä kelle tahansa missä tahansa päin maailmaa ja saada sitä paikallista valuuttaa. Että vaikka kukaan ei käytännössä hyväksy bitcoinia vielä niin kuin normaali maksamisessa, niin on justiinsa sitten näitä keinoja. Sitten muutetaan se vaan paikalliseksi käteiseksi ja sit se käy. Tämä on se vahvuus, että niin kuin pysäyttämättömät kansainväliset, käytännössä välittömät, käytännössä ilmaiset transaktiot. Joo, siis toi on nimenomaan yksi munkin mielestä niitä niin kuin mullistavimpia asioita, eli se, että miten niin kuin epätehokasta se tällä hetkellä on tänäkin päivänä. Ihan vaan nyt tämmöinen esimerkki, siis mä olin tuossa vielä 4 vuotta sitten, niin asustelin Jenkeissä kanssa vuoden verran, ja ihan vaan niin kuin, mä asuin silloin Floridassa, mulla oli yksi ystävä, joka asui Coloradossa, eli vähän toisessa osavaltiossa vaan, mutta kumminkin molemmat Jenkeissä. Ja mun piti lähettää sille mun kaverille $50 edestä rahaa. Se meni sitten siihen, että mä katsoin niitä muutamia erilaisia vaihtoehtoja, että miten se onnistuu, niin siinä oli ensin, että pankista kun mä kävin kysymässä, että tosiaan ne vetäisi siitä mun 50 noin $25 itselleen välistä ja että se raha tulee perille ne loput $25 ehkä 2-3 päivän päästä. Ne oli vähän silleen, että jaa, että tää nyt ei ihan oikein toi. Sitten sen jälkeen mä menin ja kysyin näiltä tämmöiset erilaiset palvelut, mä en muista mitä niitä niinku nimi oli, oliko se joku MoneyGram tai jotain tämmöisiä, mitä sitten käytetään yleisemmin siellä niinku näissä rahansiirroissa. Se oli silleen, että mä jopa sain lähetettyä sen $50 sen päivän aikana sinne mun kaverille, mutta se maksoi mulle joku about $10. Eli ihan järjettömän isot kulut siihen, että mä saan rahaa liikutettua toiselle niin kuin kaverille. Sit saatikka varsinkin just eri maihin, esimerkiksi täältä Suomesta jonnekin just, niin, just esimerkiksi Venezuelaan, missä on kaikki näitä tämmöisiä sanktioita. Se on oikeastaan mahdotonta lähettää sinne. Jos sulla on perhettä siellä Venezuelassa, niin se on tosi sääli, että sä et voi auttaa niitä täältä. Sä teet vaikka itse täällä rahaa, mutta se on hirveän niin kuin laitonta tai ongelma, että sä autat niitä. Mielestäni siinä menee niin kuin laki tai säännöt ja moraali menee jo vähän ristiin. Et niin kuin noissa mun mielestä kryptovaluutat auttaa todella paljon. Et nyttenkin niin mä voin lähettää tässä saman tien silleen, että siinä on vaikka ihan jonkun 1 sentin kulu. Mä voin lähettää sinne Venezuelaa tästä 10 minuutissa. Se on siellä perillä. Ihan sama, että onko se määrä. $1 vai onko se vaikka $10 miljoonaa? Ja tämä on mun mielestä myös niin kuin aika mullistava juttu. Yksi tapa ajatella niin kuin sijoittajan näkökulmasta niin olisi, että ostaa periaatteessa infrastruktuuria. Tämä on niin kuin käytännössä tulevaisuuden maksuverkko, josta sulla on mahdollisuus ostaa osuus. Ja se siinä itse asiassa vielä pitää huomauttaa, että jos nämä asiat olisi helppoja, jos nämä olisi yksinkertaisia, jos meidän teknologia olisi tällä hetkellä jo silleen, että kryptoilla maksaminen olisi ihan vaan niin tosiaan se yksi pyyhkäisy ja kuka tahansa pystyisi tekemään, niin siinä ei todennäköisesti olisi sijoittajan kannalta niin paljon potentiaalia. Nimenomaan silloin, kun sä oot mukana jossain semmoisessa, mikä kehittyy vasta, mikä on koko ajan kasvamassa, missä on mahdollisesti potentiaalia niin kuin tulevaisuudessa, ne on mun mielestä niitä juttuja, mihin mä ainakin itse mielelläni lähden mukaan. Silloin siinä ei ole, niin kuin kaikki ei ole vielä varmaa. Siinä on totta kai omat riskinsäkin myös, mutta silloin se mahdollinen voitto tai muu, niin sekin on myös paljon isompi. Tosiaan, ettei tule mitään epäselvyyksiä, niin ollaan niin alkuvaiheessa, on täysin mahdollista, että kryptovaluutosta ei vaan yksinkertaisesti tule mitään, että mikään protokolla ei pysty siihen. Me ei tietysti uskotaan siihen, ja itse olen niin kuin henkilökohtaisesti niin kuin monellakin tasolla pistänyt kaiken peliin, niin kuin maineen ja ammatin ja rahat ja sijoitukset. Uskon siihen niin vahvasti, mutta ymmärrän kyllä, että se on niin kuin vaikea ymmärtää toisille ihmisille. Jokaisen pitäisikin tehdä sitten se oma päätös, että tietysti me ollaan niin kuin suhteellisen nuoria, meillä on niin kuin aikaa menettää kaikki rahat. Mä ymmärrän, että ihmisillä, joilla on vähemmän aikaa, niin erityisesti rupeaa kiinnostamaan se, että tuleeko tästä mahdollisesti mitään vai meneekö kaikki niin kuin tyyli eläkekassa hukkaa. Ja sen takia, en missään nimessä, tietysti mä en anna muutenkaan sijoitusvinkkejä kenellekään, mutta missään nimessä ei pitäisi mennä kenenkään all in samalla tavalla kuin mä oon all in ehkä. Vaan ennemminkin se, että mä oon sanonut monille, että olisi mun mielestä aika hassua ja erikoista ja oikeastaan isompi riski, ettei olisi yhtään kryptovaluuttaa tai bitcoinia spesifisti, koska se on kuitenkin tällä hetkellä se varmin ja paras protokolla. Niin jos ei sulla yhtään ole sitä, niin se on mun mielestä hassua ja outoa. Et vaikka se olisi sitten prosentti portfolion sisällöstä, niin kyllä se täytyy nollasta pitäisi päästä pois. Vaikka nyt edelleenkään en kehota ketään ostaa mitään tai hankkia mitään, mutta kehotan miettiä sitä just omalta kannalta, että mitä, jos sulla olisi mahdollisuus esimerkiksi ostaa globaalista tieverkosta palanen, niin eikö se olisi ihan niin kuin hyvä, tai vaikka sähköverkosta.
tässä on kysymys vielä isommasta asiasta, se on niin kuin globaalista rahasta, mihin on mahdollisuus päästä sijoittamaan, mitä ei ole koskaan ollut oikeastaan käytännössä mahdollista. Ja sitten tälleen yleisesti oikeastaan sijoittamisesta kanssa, niin monellahan on oikeastaan kanssa se, että heti sitten kun tulee joku hyvä projekti, niin ei muuta kuin kaikki sitten omat säästöt sinne ja toivotaan parasta. Mä en itse ainakaan ikinä suosittele ihan semmoista, vaan että pitäisi pyrkiä pitää silleen malttia aina, vähän miettiä niitä asioita pitemmälle, varsinkin just tämmöinen niin kuin ala kuin just kryptovaluutat. Tämä on vielä todella niin kuin uutta. Tässä on tosiaan paljon vielä niin kuin potentiaalia, paljon voi vielä muuttua, mutta et ehdottomasti pitää mielessä se, että milloin tahansa niin voi käydä vielä ihan mitä vaan. Tässä ei ole mitään semmoista isoa just yritystä takana esimerkiksi Bitcoinissa, millä sä sit voit käydä lähettämässä oikeussyytteet, kun rahat on kadonnut tai jotain muuta tälleen näin. Ei ole niin kuin mitään, mutta just tosiaan, kuten ollaan huomattu, niin 10 vuoden aikana ei ole mitään kadonnut eikä ole mitään niin kuin tapahtunut. Ja sehän siinä just onkin, että jokainen tosiaan varmistaa sitä koko ajan itse. Et siinä ei luoteta johonkin kolmanteen osapuoleen ja toivota, että no toivottavasti se ei vie meidän niin kuin omaisuutta, vaan että sä tosiaan itse kattelet siellä, että joo, nää ei muuten saa huijata näin. Niin kuten sanottu, niin siinä on iso tai pitkä matka siitä, että haluaa tehdä jotain tai ei pysty tekemään jotain. Niin nimenomaan, että se ei ole siitä, että ihmiset ei halua huijata Bitcoinissa esimerkiksi, vaan se ei vaan ole teknisesti mahdollista. Että jos sä yrität tehdä jotain, mitä muut ei hyväksy, niin sä lennät itse ulkopuolelle siitä verkosta. Siitä varmaan voidaan olla yhtä mieltä, että huijarit ei ole menossa mihinkään. Että huijareita on aina niin paljon kuin on huijattavia. Ei se ole niin kuin nigerialaiskirjat ja kaikkein muuttaa vaan muotoonsa. Aina löytyy hyväuskoisia ihmisiä. Tämä on se ehkä muutos, että vihdoinkin meillä on mahdollisuus itse perehtyä siihen, vaikka me teknisesti ei siihen oltaisi kykeneväisiä. Me voidaan hakea apua ja voidaan hakea verkostosta, just niin kuin mekin ollaan Telegramissa joka päivä puhumassa itsemme fiksumpien kanssa. Ihan vaan, että pystyy ne spotit, missä meillä ei ole tietämystä, niin pystyy täyttämään ja pystyy saamaan sen parhaan informaatioon. Sen takia mä olisin halunnut kysyä tarkennusta, kun sä sanoit tuosta Ethereumin tilanteesta, että se on nyt niin älyttömän hidas. Onko siinä minä, joka on tosi, anteeksi, jos joku teistä on urpo, kun mä käytän sanaa, että on täys urpo, tietokoneiden kanssa, niin onko niin kuin mahdollista, että joku näistä valuutoista niin kuin lakkaa olemasta sen oman mahdottomuutensa takia? Joo, on oikeastaan kyllä. Semmoinen mahdollisuus hyvinkin usein on, ja mä tarkennan siitä, että Ethereumissa ei tavallaan se ongelma ei ole se, että se olisi nyt niin kuin hidas. Pointti on oikeastaan se, että sä et nyt enää itse pysty verifioimaan niitä asioita. Nyt tällä hetkellä se on siinä tilassa, että sun pitää joku jossain erittäin kovilla niin kuin resursseilla, jolla on erittäin hyvät tietokoneet, just mun käsittääkseni niin kuin joku kourallinen ihmisiä enää oikeasti ajaa sitä omaa full nodea, eli pyörittää sitä ohjelmistoa omalla tietokoneellaan ja vahtii toisia käyttäjiä, että ne ei huijaa. Se on nykyään niin resurssit niin kuin vaativaa, että sitä ei moni tee. Eli se vielä toistaiseksi, niin se kyllä toimii ja se kyllä kulkee siis eteenpäin, mutta koko ajan vaan pienenee se määrä, että kuinka moni sitä pystyy itse oikeasti niin kuin luottamuksettomasti käyttämään. Eli verifioimaan kaiken itse, että kukaan ei ole huijannut. Niin sanoisin, kun porukkaa kiinnostaa tuo Ethereum-tietokoneista. Eikö se 2.0-versio tammikuussa? Mä en ole ihan varma, että milloin se tulee, mutta tosiaan myös semmoinen juttu mun pitää myös sanoa siitä Ethereumista, että mun käsitys ainakin on nyt siis se, että kaikki, mitä Ethereum 1 on niin kuin luotu, niin ne tulisi siirtymään sitten siihen kakkosversioon. Eli suoranaisesti ei niin kuin Ethereum ei kuole tai mitään tämmöistä näin, se siirtyy vaan ihan erilaiseen systeemiin, mikä on joidenkin mielestä erittäin iso ja radikaali asia, että alun perin kun ollaan sovittu nämä säännöt, niin yhtäkkiä sitten muutetaankin protokollaa. Joillekin se ei ole millään tavalla ongelma, mut just... Teillekin vaan tiedokset, Leopoldin just Joo, mä luin siitä just. Joo, siis mäkin just luin siitä, ja tosiaan mun käsitys on tosiaan se, että nyt sitten kaikki samat kolikot, kaikki tokenit. Se on nopea sun muuta, mutta ne, ketkä tekee sen työn, niin alkaa pienentyä, koska se syö niin paljon resursseja, että se ei tule enää kannattaa. Niin. Tämä uusi versio, joka on tämä meidän leakoin, niin kyllä toimii edelleen. Joo, siis se ei ole ongelma ollenkaan, siis että se ei toimisi. Niin kuin sanoin, just, että siinä on niin kuin kahta eri tuotetta vaan, että tämä on niin kuin eri asia, tämä kilpailee justiinsa esimerkiksi, mä nyt Leo Coinista en osaa sanoa, mutta
vaikka LibraCoin justiinsa tai Facebookin, niin se kilpailee just PayPalin ja näiden tota perinteisten maksuvälittäjien kanssa. Ja se, mikä siinä on oikeastaan just tässä Facebookin kolikossa, mistä nyt on tullut paljon artikkeleja ihan tässä niin kuin viimeisen viikon vai kahden aikana, sehän siinä on oikeastaan justiinsa se tavallaan vaihtokauppa, minkä ne on tehnyt sitten just esimerkiksi verrattuna Bitcoiniin tai Ethereumiin, eli Librassa, eli siinä tosiaan Facebookin kolikossa, niin ei edes anneta mahdollisuutta, että meidän kaltaiset peruskäyttäjät voisi itse vahvistaa tai varmentaa, että näin ja näin tämä koko systeemi toimii, kuinka paljon sitä rahaa on, onko joku huijannut. Sitä mahdollisuutta ei edes anneta meille. Mun mielestä se oli joku tämmöinen, että jos sä haluat päästä vahvistamaan sitä asiaa itse, niin se olisiko ollut joku 10 miljoonan dollarin ensisijoitus, että sä pääset siihen mukaan. Et... No joillaan meillä voi olla mahdollisuus siihen, mutta että nämä on näitä niin kuin vaihtokauppoja, mitä tehdään. Et mä en sano missään tapauksessa, että tämä Facebookin kolikko olisi mitenkään täysin tyhmä tai turha, mutta silloin sä luotat Facebookiin ja heidän rahapolitiikkaansa, heidän päätöksiinsä ja silleen. Mitä vähemmän niitä ihmisiä on, jotka pystyy itse tarkistamaan ne asiat, niin sitä enemmän se menee siihen luottamukselliseen systeemiin. Ja sekin, että vaikka olisi 5 eri tyyppiä, jotka pystyy verifioimaan tai niin kuin vahvistaa tällä hetkellä sitä, mikään ei estä, etteikö ne 5 henkilöä keskustelisi toistensakaan ja päättäisi huijata kaikkia muita. Käytännössähän tämä on nykyinen niin kuin rahasysteemi, miten se toimii. Eli siellä on se pieni eliitti, joka huijaa kaikkia muita. Mulla tuli mieleen semmoinen, että kuin moni täällä tilassa niin luottaa Facebookiin. Niin, kuinka moni käyttää Facebookia? Kuinka moni on Facebookissa? Ainakin 70%. Joo, siis se siinä just on kanssa, että vielä pitää tarkentaa tosiaan tämä Facebookin kolikko. Tämä ei tule olemaan semmoinen niin kuin sijoituskohde, tai ainakin mä oon nyt hyvin varma siitä, että tämä ei tule olemaan semmoinen, mihin ihmisten kannattaa mennä, laittaa rahaa ja toivoa, että se nousee se arvo. Se ei tule olemaan se asia. Facebookin kolikko tullaan sitomaan euroihin, dollareihin, jeniin ja johonkin neljänteen valuuttaan. Niistä tehdään semmoinen oma niin kuin kori, mihin sitten niin kuin sidotaan tämä Facebookin kolikko. Eli sen on tarkoitus olla tämmöinen niin kuin stabiili kolikko, jonka arvo ei heilahtele. Eli sillä olisi tarkoitus pystyä vaan tekemään näitä maksuja helpommin, mutta se ei ole niinkään sijoituskohde. Mutta se, mikä LibraCoinissa on mun mielestä hienoa, että se pakottaa ihmiset miettiä, että hetkinen, miksi meillä ei 2019 ole mahdollisuus lähettää välittömästi arvoa jollekin toiselle ihmiselle toiselle puolelle maailmaa. Ja LibraCoin tekee sen ainakin mahdolliseksi. Eli se pakottaa niin kuin miettiä uutta tulevaisuutta, erilaista toimintamallia, vaikka se olisi tuommoinen tavallaan tarpeeton välisteppi, mutta se voi olla monelle tarpeellinen just se, että rupeaa kiinnostamaan tämä asiat ja vaihtoehdot, koska tällä hetkellä suurin osa ihmistä ei tiedä, että on vaihtoehtoja nykysysteemillä. Siinä mä pidän niin kuin Libraa äärimmäisen hyvänä, että se tuo sen, tulee breikkaan älyrahat ja kryptovaluutat mainstreamiin, vaikka se ei itsessään ole älyraha, vaan se on enemmänkin älytön raha, koska se on Facebookin kontrollissa. Mutta yrityksethän toimittaa palveluita käyttäjille, eikö niin? Jos haluatte käyttää yrityksen palveluita, se on ihan ok, mutta tiedostakaa, mitä palveluita te käyttämässä. Se ei ole korvike Bitcoinille tai muille älyrahoille, jotka on, ei ole kenenkään kontrollissa, jotka on omia periaatteessa organismeja ja tekoälyjä, jotka ei vaadi eikä kaipaa, eikä niitä pysty kontrolloimaan kukaan. Eli siinä on 2 täysin eri tuotetta. Joo, ja se, mikä siinä mun mielestä kanssa tuossa Facebookin omassa kolikossa tulee olemaan hyvin mielenkiintoista, on se, että miten paljon se muuttaa sitä. Aikaisemmin meillä on ollut tosiaan vaan, että valtiot ja niiden niin kuin keskuspankit on niitä, jotka on saanut luoda rahaa. Ja kaikki kilpailijat oikeastaan ne on pyritty tuhoamaan, ei haluta sille kilpailua. Mutta nyt kun lähtee noin iso korporaatio kuin Facebook, joka on levittäytynyt ympäri maailmaa, jota ei periaatteessa yksi valtio tai yhdet niin kuin säännöt ei suoranaisesti kontrolloi. Tämä tulee olemaan hyvin mielenkiintoista, kun ihmiset joutuu törmäämään siihen, että ahaa, ai yrityksetkin voi luoda nykyään rahaa. Että tämä ei olekaan mikään pankkien etuoikeus enää. Voi olla, totta kai pankit tulee todennäköisesti käymään kanssa isoja taisteluita tämän kanssa, että korporaatioraha vastaa niin kuin valtioraha. Mutta tämä tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, että ylipäätään tämä tuo sitä muutosta, että se ei ole semmoisessa monopolissa, että vaan ja ainoastaan valtio pystyy luomaan rahaa ja kaikki muut tuhotaan. Niin omalla tavallaan me eletään sellaisessa globaalissa kyläyhteisössä jo, minkä internet on mahdollistanut, eli kutakuinkin suurimmassa osassa maailmaa niin pystyy netin välityksellä olemaan yhteydessä, niin kuin videopuhelimen välityksellä, kehen tahansa. Nyt me pystytään lähettämään arvoa kenelle tahansa, eli rajoilla on vähemmän ja vähemmän merkitystä, nationalismilla on vähemmän ja vähemmän merkitystä. Me valmiiksi ollaan jo semmoisessa maailmassa, jossa korkeinta valtaa käyttää Google, Facebook, Amazon, isot korporaatiot. Ja
älyraha tuo siihen mielenkiintoisen kulman, koska se tuo taas sit valtaa, mitä tällä hetkellä korporaatiot käyttää vielä enemmän kuin valtiot, ja just datan kerääminen ja datan louhinta ja näin, ja tuo siitä vallasta ison osan takaisin käyttäjille. Eli käyttäjät, sä voit edelleenkin käyttää sitä yrityksen Facebookin palvelussa haluat, mutta sä voit myöskin olla käyttämättä sitä, eli Libracoini tässä tapauksessa tai sitten euroja. Tähän mennessä sulla ei ollut vaihtoehto, sun on ollut pakko käyttää, jos sä haluat pysyä hengissä, ja sun on pakko ollut maksaa vielä veroja. Ja tästä oikeastaan voitaisiin ehkä aasinsillalla ottaa just se, että mitä tapahtuu, mikä tuolta tupakkipaikalla käytiin nopeasti kysymys, mitä tapahtuu semmoisessa yhteiskunnassa, jossa verojen maksu muuttuu oikeasti vapaaehtoiseksi. Sitä voi jokainen miettiä omalla kohdallaan. Käytännössä mihin me ollaan menossa, niin se, että ihmiset voi valita, että okei, haluanko mä maksaa tästä palvelusta vai en. Silloinhan se ei ole verotusta enää, koska verotus on automaattisesti, sulla ei ole vaihtoehtoa, sulta otetaan se vero, halusit se tai et. Ja toi on kai yksi niitä asioita, että minkä takia, niin kun, just kun kysyttiin sitä, että minkä takia Ruotsi mahdollisesti haluaa ottaa kokonaan käteisen pois, niin sehän on nimenomaan just ehkä totakin varten, eli että mieluummin nyt koitetaan saada ajoissa ja kaikki äkkiä kirjoihin ja kaikki tiedot ylös muilta ihmisiltä, että pystyttäisiin sitten niin kuin hankaloittamaan sitä, että no, ne ei saa tehdä asioita ilman, että me tiedetään siitä tai että isot herrat tietää siitä. Se on ainakin mun mielestä semmoinen todennäköisin vaihtoehto. Vähän ruvettiin rönsyneen tuosta aiheesta, aikapreferenssistä. On yleensä tuossa aikapreferenssissä niin käyttänyt sellaista analogiaa tuosta Stanfordin vaahtokarkkikokeesta. Mun mielestä se on kaikkein paras ymmärtää se. Oletteko, kuka kuullut Stanfordin vaahtokarkkikokeesta 60-luvulla? Okei, muutama. Hienoa. Eli mistä siinä on kysymys? Siinä tutkittiin lapsia eri taustoista. Ja ne pistettiin huoneeseen, lautane, kello ja pöytä, ja sitten lapsi siihen huoneeseen ja yksi vaahtokarkki siihen lautaselle. Ja sillä lapselle sanottiin, että vaahtokarkki on sun, sä voit syödä sen milloin sä haluat. Jos sä odotat 15 minuuttia, niin saat toisen vaahtokarkin. Ja sitten ne on molemmat sun. Mutta vaan jos odotat se 15 minuuttia. Ja sitten ne lähti sinne, jätti sen lapsen vaahtokarkin kanssa yksi huoneeseen 15 minuuttia kuului. Osa lapsista söi vaahtokarkin heti ja osa lapsista odotti ja sai sen toisen vaahtokarkin. No sitten, koe oli siltä osin ohi, ja odotettiin, että lapset kasvoivat aikuiseksi ja meni työelämään ja tutkittiin, että minkälaisia ammatteja, miten ne pärjäsivät tämmöisessä niin kuin ammattielämässä. Ja todettiin, yllätys, että ne, jotka oli malttanut odottaa sitä toista vaahtokarkkia, niin pärjäsivät huomattavasti paremmin keskimäärin elämässä ja oli rikkaampia. No miten tämmöinen on selitettävissä? No se on just se aikapreferenssi. Eli mä otan mun nykyisestä päivästä tai nykyisestä mukavuustilasta pois, siirrän sitä tulevaan, jotta mä voin nauttia tulevaisuudessa enemmän. Luolamies esimerkki voisi olla omenan kerääjä, joka kerää tietyn määrän omenoita päivässä, että se pystyy ruokkiin itsensä ja perheensä. No jos se nyt päättääkin, että mä rupean kehittämään keppiä, millä mä voin sorkkia niitä omenoita korkeammalta, mutta mä tarvin aikaa sen kepin rakentamiseen. Esimerkiksi vaikka 20% joka päivä mä käytän työajasta. Syön ehkä vähän vähemmän, perhe kiristää vyötä, teen sen kepin valmiiksi viikossa, jonka jälkeen pystyn keräämään tuplamäärä omenoita, jonka jälkeen mulla on enemmän omenoita kuin perheen ruokkiminen vaatii, jonka jälkeen mä pystyn ruveta myymään niitä omenoita toiselle tai vaihtaa johonkin muuhun. Eli tämä on niinku se kaiken kehityksen alku ja juuri on se aikapreferenssin madaltaminen. Matala aikapreferenssi tarkoittaa sitä, että mä en halua kaikkea välttämättä heti. Totta kai, jos meillä on vaihtoehto, että saat 100 euroa nyt tai saat 100 euroa viikon päästä, niin sä otat aina sen 100 euroa nyt, ihan joka kerta. Siinä ei niinku mitään kysymystä. Mutta mitä yhtälö muuttuu silloin olennaisesti, jos sulle sanotaan, että saat nyt 100 euroa, tässä saat viikon päästä 120 euroa, kumman sä otat? Eli tästä on niin kuin kysymys tästä niin kuin lujassa rahassa, eli se inflaatio on pois kuvioista. Eli silloin kun sun ei tarvitse huolehtia siitä, että vuoden päästä sun sijoitukset on, tai sun rahan arvo on vähemmän, ei se välttämättä ole enempääkään, mutta ainakin sulla on niin kuin peliteoreettiset mahdollisuudet siihen, että se on. Jos otetaan ihan tämmöinen matemaattinen yksinkertainen esimerkki, bitcoinia tulee ikinä olemaan 21 miljoonaa. Monta ihmistä on maailmassa. Ei lähellekään yhtä bitcoinia per, ei edes jokaista miljonääriä kohti tule riittää yhtä bitcoinia. Eli se on ihan puhdasta matematiikkaa, että jos haluat nyt ostaa bitcoin, se maksaa 10 tonnia tai 11 tonnia, mitä se on tällä hetkellä se hinta. Joulukuussa, jos olisit ostanut, saanut 3 tonnilla, aika hyvä alle. Tai jos olisit ostanut muutaman vuosi sitten, niin vielä halvemmalla. Te ymmärrätte pointin. Eli kysyntä nousee, mutta tarjonta ei nouse. Eli puhutaan stock to flow -ratiosta, eli sama niin kuin kullassa, eli miten nopeasti uutta kultaa louhitaan kiertoon vastaan se, että kuinka paljon sitä kulutetaan, tai kuinka paljon sen kysyntä nousee. Niin Bitcoinissa on seuraava halving, mistä puhuttiin aikaisemmin, eli se lohkopalkkion puolitus on seuraava ensi vuonna, eli 2020. Silloin se
putoaa 12,5-6,25 bitcoiniin joka 10 minuutti. Niin silloin se stock to flow ratio, eli tämä, miten nopeasti uutta bitcoinia tulee kiertoon, niin on itse asiassa parempi niin käyttäjän kannalta kuin kullassa ensi vuonna. Tällä hetkellä se on vielä huonompi kuin kullassa, mutta ensi vuonna se on parempi. Joo, ja sekin, mikä itse asiassa on justiinsa, että niin kuin tuossa vaahtokarkkikokeesta, niin toi justiinsa mun mielestä on se iso muutos, mikä meille tulee mahdollisesti sitten niin kuin aikapreferenssiin. Että jos tavallaan tuossa vaahtokarkkikoe esimerkissä, jos meidän tämä nykyinen niin kuin euroraha olisi, ja me oltaisiin niin kuin niitä lapsia siinä tuo, niin kuin pöydän äärellä, meillä tulisi just se yksi vaahtokarkki, mikä vastaisi nyt sitten meidän niin kuin euromäärää, niin se, miten meillä tällä hetkellä tapahtuu, on se, että mitä kauemmin me odotetaan, koko ajan siitä vähän nakerrataan pois siitä sun vaahtokarkista. Muurahaiset syö. Eli niin, mitä enemmän sä jäät odottelemaan, niin se tavallaan vähenee se, mitä sulla on. Ja tää on justiinsa niin kuin erittäin iso muutos, että jos oikeasti sitten niin kuin tuodaan tää tämmönen vaihtoehto, että mitä kauemmin sä odotat, niin sä saatkin lisää niitä vaahtokarkkeja. Tää muuttaa huomattavasti sitä, että miten ajatellaan säästämistä. Siitä tulee paljon järkevämpää, paljon merkittävämpää. Ja sitä kautta, kun me ruvetaan säästämään, me ruvetaan miettimään myös asioita paljon pitemmälle. Eli esimerkiksi nyt, miten tämä meidän niin kuin euro-dollarijärjestelmä toimii. Tätä siis kutsutaan niin kuin keynesialaiseksi talousjärjestelmäksi. Ja tämä Keynes oli semmoinen, no, vähän kyseenalainen kaveri omasta mielestäni, että esimerkiksi se tiedosti jo silloin, että tämä nykyinen järjestelmä, mikä meillä on, mikä kannustaa kuluttamaan, tämä tulee vaatimaan sitä, että meidän pitää koko ajan luoda uutta ja uutta rahaa ja että vanha menettää arvoa. Se oli silloinkin jo tiedostettu ongelma, mutta esimerkiksi miten tämä Keynes silloin sai koko asian syrjäytettyä tai muut unohtamaan sen, oli se, että se vaan sanoi, että no hei, eihän meistä ei ole kukaan enää 100 vuoden päästä elossa, että eihän siinä ole mitään ongelmaa. Niin se argumentti on, että pitkässä juoksussa olemme kaikki kuolleet. Niin, ja tämä sitten taas on niinku johtanut siihen, että me ei nimenomaan mietitä ihan asioita kovinkaan pitkälle. Et nyttenkin tämmöiset asiat kuin vaikka Suomen valtion velkaantuminen, mikä mun mielestä on todella radikaali ja niin kuin järkyttävä juttu, että me koko ajan hommataan lisää velkaa. Me saadaan joinaan satunnaisina vuosina vähäsen lyhennettyä valtionvelkaa ja sitä seuraavina niin otetaan taas hirveästi lisää. Ja tämä on just niitä juttuja. Ei toi toimisi kenenkään yksityishenkilön taloudessa. No, pankit ei antaisi meille vaan lisää lainaa. Toi ei toimisi, me oltaisiin konkurssissa. Mutta nykyisessä järjestelmässä se on ollaan annettu vaan niin kuin mennä ja tavallaan jätetään ne velat, ne ongelmat sitten siitä, kun se pitää ruveta maksamaan. Niin se jätetään vaan seuraaville sukupolville, et ei mietitä sitä. Ja se on todella huolestuttavaa. Ei mitäs lujasta rahasta riittää. Onko herrat laskenut, paljonko täytyy olla bitcoinia, että voi siellä eläkkeelle? Mä en ole laskenut, mutta siitä itse asiassa on joku laskenut sen. Siitä on olemassa kaava. Se voi kyllä netissä kun laittaa, että how many bitcoins. Olisiko jopa semmoinen kuin howmanybitcoins.com, jos en ihan väärin muista, niin semmoinen on olemassa kyllä jo. Joo, ja siis itse asiassa tämä on myös semmoinen niinku yleinen perustason oikeastaan juttu, mikä monella on myös niinku saattanut mennä ohi tai tullut väärä käsitys. Että bitcoineja, vaikka tosiaan yhden bitcoinin hinta on tällä hetkellä just se joku 11 500 dollaria, se ei todellakaan tarkoita, että sun pitäisi niinku pistää sen verran rahaa sinne, että sä saat bitcoineja. Yksi ei ole se minimi, mitä sä niin kuin tavallaan voit ostaa niitä kolikoita. Sieltä ostetaan pieniä palasia yleensä. Siellä on niin kuin siinä, missä dollari esimerkiksi jaetaan 100 osaan, eli sentteihin, niin yksi bitcoin jaetaan 100 miljoonaan osaan. Ja se pienin yksikkö, sitä kutsutaan satoshiksi. Se on oikeastaan se niin kuin ihan oikea yksikkö, mikä on koko bitcoinin systeemissä. Eli tällä hetkellä noin dollarilla sä saat muistaakseni, olisiko ollut 10 000 vai 20 000 satoshia. Eli tämä on just kans semmoinen, että niinku ihan riippuu siitä, miten ihmiset ajattelee asiaa. Monesti just media antaa semmoisen kuvan, että joo, että bitcoin on kallis ja että siihen ei voi osallistua, se vaatii tämmöisen hirveän ison määrän rahaa ennen kuin pääset mukaan siihen. Ei, sä voit ostaa ihan vaan vaikka $5 bitcoiniin. Sä pääset ihan niinku pienilläkin summilla siihen mukaan. Joo, toi oli äärimmäisen hyvä pointti ja tämä on tosi yleinen väärinkäsitys, mitä ihmiset ajattelee, että heidän pitää ostaa kokonaisia bitcoineja, ei missään nimessä, vaan tulevaisuudessa ennen. Tavallaan on edes mahdollisuutta enää ei. Ostaa siis kokonaista bitcoinia. Sanotaan, että nyt kun se on 11 000, niin se on jo niin kuin monelta, se yksi bitcoin on jo tavallaan käden ulottumattomissa, mutta esimerkiksi niin kuin vuosi sitten, olisi saanut sen tosiaan 3 000, niin se on jo niin kuin monen kuukausipalkan verran. Eli se on niin kuin ihan realistinen niin kuin ainakin pitkässä juoksussa, että monet puhuu just DCA:sta, eli dollar cost averaging, eli ihan perussäästö
pläni, vaikka 20 viikossa tai vaikka 100 kuussa, kellon tarkasti bitcoinin, ja sitten sillä tavalla voi suojella itsensä sieltä kurssiheittelyltä, aina vaan ostaa semmoisella sopivalla summalla. Mä nyt heitän ihan kanssa vaan hatusta tämän arvioon, mutta mun muistaakseni suunnilleen siis se, että jos meitä on niin kuin 7 miljardia ihmistä tällä hetkellä maapallolla, 21 miljoonaa bitcoinia, niin muistaakseni se summa, että jos kaikille jaettaisiin saman verran, niin se olisi ollut muistaakseni joku ihan tyyli tämmöinen summa, että niin kuin jokainen saisi ton verran bitcoineja. Ja toi olisi niin kuin mahdollisesti se, että jos kaikki rupeaisi käyttämään, niin ihan vaan noinkin pieni summa antaisi sulle täysin samanlaisen tai yhtä suuren siivun kuin kaikille muillekin, jos ne jaettaisiin tasaisesti. Eli mitä tämä niin kuin 0,004 bitcoinia suunnilleen tällä hetkellä maksaisi, se olisi noin 40 euroa, vähän alle. Ja et sillä, jos tosiaan mietitään tällainen niin kuin oikeasti tulevaisuuden rahaprotokollan niin kuin osuudesta siitä, että kuinka paljon sä omistat sitä, niin tällä hetkellä tasaisen osuuden hommaaminen on vielä huomattava halpaa. Siis sille just vaan ja ainoastaan sen takia, koska nyt se on vielä pientä. Tämä vaatii tosiaan se ymmärtämisen, että sulle riittää 0,004 bitcoinia, niin sulla on enemmän rahaa kuin keskiverto ihmisellä. Olettaen, että bitcoinista tulee niin kuin globaali reservivaluutta jossakin vaiheessa. Ja tämä on just se juttu oikeastaan, että miten ihmisillä niin kuin psykologisesti me ollaan aina totuttu siihen, että yksi kokonainen on se minimi, mitä me käsitellään. Ja kaikki tavallaan alle se tuntuu pieneltä. Ja tämä on ehkä ollut pieni ongelmakin siinä, että miten bitcoin on alun perin esitelty, kun sen arvo on ollut niin pieni, niin se on kannattanut mitatakin kokonaisissa bitcoineissa. Mutta se oikea yksikkö on nimenomaan ne satoshit. Ne niin kuin pienin mahdollinen osuus. Eli se, että jos sä nyt pistät sen niin kuin 40 ns sinne, niin sä saat loppujen lopuksi, mitähän se on? Niin, se on 400 000 satoshia, mitä sä saat. Eli tadaa, sit tulikin paljon mielenkiintoisempaa silleen. Mähän onkin melkein miljonääri, että ihan vaan ollaan huntilla, niin pääsen bitcoin miljonääriksi. Et siinä on niin kuin tämmöisiä erittäin suuria psykologisia juttuja, mitä no, me vaan ollaan totuttu siihen, että se sadasosa on se pienin mahdollinen, millä jaetaan. Mutta kuka tietää, mikä on ensimmäinen kirjattu bitcoin-transaktio, niin kun oikean elämän hyödykke on ostettu bitcoinilla? Kuka tietää, mitä ostettiin ja paljon maksoi? Käsi ylös. Pizza oikein. Kuka tietää, paljon maksoi? 2 pizzaa. 10 000 bitcoinia. Siis 10 000 bitcoinia, eli mitä se nyt sitten on tällä hetkellä. Mutta silloin sillä ei ollut mitään arvoa. Silloin se oli päinvastoin tyytyväinen, että hei, joku otti mun bitcoinit vastaan, että vau, mä sain 2 pizzaa. No ihan täysin käsittämätöntä nyt 10 vuotta myöhemmin ajatella. Kertoo sun tarina, että oliko se hyvä pizza. Sitä tarina ei kerro, mutta toivottavasti oli. Mitä mä oon kuvissa nähnyt, niin on jenkkipizzojen laadut kanssa vähän niin kuin heittelehti aika paljon. Et ite mä en niin kuin Papa John's oli se paikka, että en ole itse käynyt. Joo, no, ei sitä Suomessakin ole vuostanut. Joo, kyllä, joo. Kyllä mäkin ostan aina joka vuosi silloin, kun on tämä niinku tavallaan päivää, että milloin se ensimmäinen pizzaosto tehtiin, niin kyllä mäkin olen sen jälkeen just nimenomaan tilailemassa bitcoinilla pizzaa. Mutta se, kun sitä rupeaa käyttämään itse, ja just varsinkin jos on useampia vuosia ostoja, esimerkiksi itsekin on katsonut jotain vanhoja kuitteja, mitä on joskus tehnyt ostoja, niin jotenkin rupeaa hirvittämään just sillä lailla, että kun sitä on niinku mennyt vaan niinku tällään näin. Ja nyt sitten just tuommoiset niinku 0,004 bitcoinin määrät, niin on itse asiassa ihan merkittäviä. Niillä saa ostettua juttuja, mikä aikaisemmin on ihan niin kuin pölyä. Mäkin hirvittää, kun ostin liput tuolla älyrahakonferenssiin. Ai, sä olit yksi niistä. Mutta just nimenomaan, että tämä on se muutos, että aikaisemmin tosiaan se 10 000 bitcoinin, niin se oli niin kuin pieni summa. Sä sait sillä vaan niin kuin parit pizzat. Kun sitten taas justiinsa, silloin esimerkiksi 2013, kun mä tulin skeneen, mä muistan silloin, että mä ostin silloin tupakkaa Moldovasta ja maksoin bitcoineilla. Se oli silleen, että mä maksoin ehkä niin kuin yhdestä kartongista tupakkaa, muistaakseni 0,5 bitcoinia. Eli tämän hetken hinnalla noin $5,500 per kartsa. Mutta pointti onkin siinä se, että niin, nimenomaan, mutta tämä on just siinä se pointti, että jos mä siis olisin madaltanut sitä mun aikapreferenssiä, niin kuin lykännyt niitä mun haluja niin kuin myöhemmäksi, halunnut tavallaan korjata sen voitot ja potin tavallaan myöhemmin, niin mä olisin voinut tehdä niin. Toisaalta se ei ollut mulle millään tavalla tappiollista tai niin kuin ongelmallista silloin, koska siitä oli paljon hyötyä. Mä sain paljon halvemmalla sitä tupakkaa silloin tilattua sieltä Moldovasta kuin se, että mä olisin tilannut sitä Suomesta. Joten kaikki on vähän siitä, että miten asioita haluaa miettiä. Sä myyt vielä voitolla. Niin, nimenomaan just sekin, että siinä on
paljon tämmöisiä niin kuin asioita, mitkä muuttuu ajan mukana. Et nyt tällä hetkellä se voi tuntua justiinsa, että toi 0,004 bitcoinia on pieni määrä. Jos sen haluaa ajatella, että se kuulostaa paremmalta silleen, että sä sanot, että se on 400 000 satoshia, sekin käy. Jossain välissä todennäköisessä tulevaisuudessa toi tulee olemaan ehkä todella merkittäväkin sun. Niin, hyvä esimerkki tosta, niin kuin miten se tuntuu kouriin tuntuvasti omassa elämässä on just se, että joku tämmöinen hilulompakko, missä on vaan jotain niin kuin hiluja pyöritellyt ja hukannut siitä avaimetkin aikoja sitten. Mulla on yksi semmoinen lompakko, missä on niin kuin joku 0,2 bitcoin, mikä ei ollut niin kuin minkään arvoinen. Se on just kaikkein hienointa, kun sä tiedät, että sä et koskaan enää tule pääsemään käseksi niihin, mutta sä sieltä edelleen näet lohkoketjussa, kun sulla on tiedossa se osoite, että paljon siellä on. Mutta sä tiedät samaan aikaan, että sä et koskaan enää pääse niihin käseksi. Niin se luo semmoisen niin kuin ajatuksen, että hetkinen, mä en ole varmaan ainoa, joka on hukannut näitä koodeja. Ja itse asiassa niin kuin joidenkin arvioiden mukaan jopa kolmasosa kaikista bitcoineista olisi jo hukkunut. Eli se vielä laskee 21 miljoonasta niin kuin about 16-17 miljoonaa. Mitä te arvelette, että kun ihmiset hukkaa niin kuin nämä bitcoinit ja sit niin ei koskaan enää pääse käsiksi, niin miten se vaikuttaa sitten tähän toimintaan ja kaikkeen? Se ei oikeastaan millään muulla tavalla justiinsa kuin vaan se, että tosiaan siitä 21 miljoonasta, mitä alun perin oli suunniteltu, että niitä luotiin, nyt niitä onkin vaan vähemmän. Mm. Ja pointti on just se, että se sitten taas tavallaan nostaa vaan sen niin kuin ostovoimaa sen niin kuin niiden olemassa tai jäljelle jäävien kolikoiden. Niistä tulee harvinaisempia, niiden niin kuin arvo nousee. Niin siis käytännössä, jos sä hukkaa tavoimmin, niin sä lahjoitat muille verkon käyttäjien niin, arvo. Kyllä. Ja tosiaan noit niin kuin bitcoineja siis... Tosiaan moni on niin kuin hukannut, mutta pääosin semmoisetkin niin kuin tilanteet on ollut just niitä, että kun se on ollut just silloin joskus 2011-2012 niin alussa, kukaan ei ikinä olettanut, että siitä tulisi mitään sen suurempaa. Se oli vaan semmoista, että me vaan testailtiin, leikittiin, kokeiltiin tämmöisestä niin kuin taikarahaa siis silleen internetissä. Ja silloin porukka ei välttämättä oikeasti kiinnittänyt huomiota siihen, että ne pitää turvata ja niin kuin säilöä oikeasti, miettiä, että miten, minne sä tunget ne ja tälleen. Nykyään se on jo paljon niin kuin yleisemmin porukalla tiedossa. Vieläkin tosiaan pitää ymmärtää se, että no, on niitä vaihtoehtoja, että sä pystyt antaa tai jättää esimerkiksi sun bitcoinit jollekin yrityksen hallintaa tai sen, niiden, niin kuin, ne pitää siitä huolen. Silloin ne todennäköisesti ei katoa. Esimerkiksi perintöjutut on paljon helpompi hoitaa silleen, että kun siinä on niin kuin joku luotettava taho mukana. Mut pointti on, että sulla on aina vaihtoehto, että sun ei tarvii luottaa kehenkään. Sä voit hoitaa kaiken itse. Ja nämä onkin, nyt kun otit puheeksi tuon varainhallinnan, mä lisäsinkin sen tuonne yhtenä topikkina, koska mun mielestä se saattaa olla ehkä semmoinen, mikä mahdollisesti teitä sijoittajina myöskin kiinnostaa. Ja esimerkiksi perintöjen järjestelyt ja tällaiset. Niin sehän avaa ihan uusia mahdollisuuksia tämä älyraha, koska pystytään tekemään esimerkiksi semmoinen lompakkotason sovellus. Vaikka niin kuin ihan yksinkertaisimmillaan ajatellaan, että mulla on ohjelmoituna sinne, että mun pitää käydä kuittaamassa mun lompakosta, että mä oon hengissä vaikka joka viikko, vaikka perjantaihin johonkin kello 16 mennessä esimerkki. Jos mä en sitä tee, niin se ehkä hetken aikaa odottaa, että tuleeko sieltä. Jos ei se tule, niin sitten se ohjelma laukaisee, että se vaikka sen jälkeen vapauttaa ne kaikki mun varat johonkin tiettyyn. Vaikka sun lapsille. Esimerkiksi. Kaikki tämmöisiä, eli kaikki nämä tämmöiset niin kuin automaattiset toiminnot, niin tämä tulee olemaan myös mielenkiintoinen juttu, että mitä pystytään niin kuin ennakoimaan tulevaisuuteen. Et yksi esimerkiksi, mitä mä oon nauraskellut silleen, mikä on kyllä nytkin mahdollista, mutta en ole vielä tehnyt, on se, että kun ihmisille tulee esimerkiksi kovia hinkuja, että kun hinta lähtee vaikka nousemaan ylös, tulee niitä semmoista, että joo, että hei, nyt tekee mieli myydä, tai että nyt tekee mieli tässä kohtaa sitten luopua näistä omista omistuksista ja toivoo parasta, että tämä olisi ollut hyvä kohta. Monille se on hankalaa pyrkiä säästämään, mutta justiinsa, mitä mä oon nauraskellut, niin jos mä teenkin koodinpätkän, minne mä lähetän mun bitcoinit, ja se onko semmoinen, mikä pakottaa sen, että se on lukossa ne bitcoinit esimerkiksi vuoden ajan. Se niin kuin tavallaan pakottaa mut säästämään. Se on vähän niin kuin säästöpossu, mitä mä en pystyisi rikkomaan. Totta kai mun pitää olla huomattavan paljon varovaisempi sitten sinne rahoja laittaessa. Mutta kaikki tämmöiset jutut. Aikaisemmin sitten taas, jos mä oon halunnut noin tehdä, niin mä oon tosiaan joutunut luopumaan tai pyytämään joltain pankilta kolmannelta osapuolelta, että hei, pidät sä nää mun rahat, pidä huolta, että mä en sekoile niiden kanssa nyt vuoteen. Nyt sä pystyt antaa sen täysin vaan ohjelmiston tehtäväksi. Mikä on toki pelottavaa, että mua ainakin noin niin kuin multisikit pelottaa ihan järkyttävästi edelleenkin, koska sä joudut itse, teinhän me nyt kaikki varmasti oikein, koska sitten ei ole ketään, kelle sä valitat, vaan sä itse mokaat tai hoidat asiat. Eli se on se just se vapaa ja se vastuu. Niin. Tämäkin on siis mielenkiintoinen silleen, että missä ihmisillä on aina kestänyt niin kuin jossain määrin kanssa
tai ollut hankaluuksia ymmärtää siis silleen, että kuinka vahva toi niin kuin teknologinen kehitys oikeasti on. Et ihan vaan semmoinen, kun me mietitään nyttenkin, että luotetaanko me mieluummin kolmannen osapuolen tai johonkin yritykseen, vai että luotetaanko me siihen koodiin ja niin kuin matematiikkaan siinä taustalla. Ensisijaisesti kyllä tulee mieleen, että joo, mieluummin mä annan tälle yritykselle mun rahat, mutta toisaalta teknologia on aina ollut paljon niin kuin vahvempi tai tiukempi asioissa kuin mitä ihmismieli. Tai ylipäätään paljon parempi arvioimaan asioita. Ihan vaan sekin, että niin kuin nykypäivänä me luotetaan just nimenomaan kelloon siihen, että me arvioidaan, että mikä aika päivästä nyt tällä hetkellä on. Se ei ole silleen, että me katsotaan tuolta noin jonkun kiven ja auringon kulmaa ja mietitään, että no, nyt se on about ehkä 15 yli 5 tai jotain muuta, vaan me luotetaan siihen teknologiaan. Se on paljon tarkempi, se pysyy paljon paremmin kärryillä kuin kukaan meistä. Sama juttu on esimerkiksi lentäjät. Ne ei katso sieltä lentokoneen ikkunasta, vaan no, suunnilleen varmaan 10 kilsassa, vaan kyllä me luotetaan siihen teknologiaan. Ne on huomattavan paljon niin kuin varmempia ja tarkempia systeemeitä, että siinä vaan kestää meillä aikaa hommata se luottamus siihen, tai todeta, että okei, se on varmempi. Joo, mun mielestä voitaisiin ruveta ajan tätä loppua kohde. Voitaisiin ottaa tähän loppuun vielä kysymyksiä. Ja... mä tiedän, että kuulostaa vaan hienolta, että sä vaan teet jonkun koodipätkän meikäläinen, kun lähtisi sijoittelemaan rahoja, niin osaisi saman tien sanoa goodbye forever. Joo, siis sehän siinä just on, että nimenomaan samalla tavalla kuin se sähköposti kiinni, se tuntui niin vaikealta silloin aikanaan, että nythän niin kuin koko ajan tehdään paljon töitä sen eteen, että justiin se tehtäisiin asioista mahdollisimman yksinkertaisia. Niin kuin nyt nämä jutut, mitä me teille puhutaan, tässä on paljon tätä teknistä taustajuttua, että miten se toimii. Eihän meistä kukaan oikeastaan hyvin harva tajuu ylipäätään, että miten sähköposti sitten loppujen lopuksi toimii. Siellä lähetetään ykkösiä nolliin niin kuin sähköverkkoja pitkin eteenpäin, mutta ei sillä ole mitään merkitystä suurimmalle osalle käyttäjistä. Me vaan halutaan tietää, että se nyt vaan menee. Nämä on just niitä juttuja senkin takia. Me ollaan vähän niin kuin siinä pioneeritasolla, koska nyt me vielä puhutaan näistä niin kuin protokollatason jutuista. Tulee näitä paljon uusia sanoja, erilaisia tekniikoita. Loppujen lopuksi mäkin kyllä toivon, että just tosiaan oletan, että 5 vuoden päästä, niin se on hyvin pitkälti sitä, että pyyhkäsi. Joo, itse olen myös kehittämässä semmoista applikaatio kuin WeEconomy, missä on niin kuin ajatuksena justiinsa tuolla mahdollisimman käyttäjäystävällinen applikaatio ihmisille, joka käyttäisi Bitcoinia pohjana, mutta se just ongelma on se skaalautuvuus, kun Bitcoin-protokolla, niin kuin mikään protokolla ei ole vielä siihen valmis, niin tällä hetkellä se kehitystyö on enemmän just sitä peliteorian miettimistä, että mietitään semmoisia insentiivimalleja, että miten saadaan ihmiset toimimaan niin kuin omien etujen mukaisesti oikein, ilman että rikkoo sitä systeemiä, että se insentiivimalli on se kaiken A ja O, että ihmiset haluaa toimia oikein, ihmiset haluaa noudattaa niitä yhteisiä sääntöjä ja myöskin valvoa muita, koska ei ole olemassa mitään valvovaa tahoa, vaan ihmiset keskenään pääsee konsensukseen, ja se on niin kuin se voima ja päätöksen tekemisen niin kuin tulevaisuus mun nähdäkseni. Mistä voisi myös pitää niin kuin kokonaan oman luennon niin kuin organisaation malli, että miten tämä vaikuttaa? Ei ole mitään käsitystä, kuinka monta prosenttia maailman ihmisistä on kuullut siis sanan älyrahaa tai on tietoinen tästä tämmöisestä. No älyrahaan itsessään on niin kuin meidän lanseeraama termi, mikä me lanseerattiin alkuvuodesta, ihan vaan selkyyttää virtuaalivaluutta, kryptovaluutta, älyraha-narratiivia. Älyrahat on nimenomaan niitä kaikkein desentraloidumpia, kaikkein niin kuin oma organismimaisia, itsenäisiä protokollia, mihin ei kellään ole puuttuminen. Sitten kryptovaluutat voi olla niin kuin toisten ihmisten kontrollissa olevia tai tahojen kontrollissa olevia virtuaalivaluuttoja, joissa on kryptografinen varmennus. Ja sitten on olemassa virtuaalivaluutat, jotka on ihan puhtaita tokeneet, niin kuin just pelirahat ja tällaiset, mitkä on vaan virtuaalista arvoa. Kryptovaluutasta, kuinka monta prosenttia maailman ihmistä tietää digitaalisesta? Mä vähän väittäisin kyllä silleen, että ollaan niin kuin todennäköisesti kryptovaluuttojen osalta maailmanlaajuisesti. Jos meillä on niin kuin noin 1/2 ihmisistä, on kai mun mielestä internetin äärellä. Se on niin pieni mun mielestä se summa tai määrä. Ehkä joku 2/3 maailman ihmisistä on internetin äärellä. Niistä mä olettaisin, että ihan tyyliin joku alle 2% ihmisistä on varmasti niin kuin kryptovaluutus. Voi olla, että huomattavasti pienempikin määrä. Eli meillä on todella paljon vielä sitä kasvupotentiaalia. Me ollaan nimenomaan niin kuin erittäin niin kuin pitkällä jo tässä. Me ollaan nimenomaan niin edelläkävijöitä. Et samalla tavalla kuin silloin internetin aikaan siellä oli niitä muutamia erikoisempia kavereita tietokoneiden äärellä vähän testailemassa ja törkkimässä kaikkea opiskelemassa, että miten tämä systeemi toimii. Me ollaan nyt niitä. Kääntää jos miettii, siis jos puhutaan muiden puheen esimerkiksi
Onko nyt ihan väärässä, että se kaikki maailman kryptovaluutta on se, että se on täällä tietty vaara. Joo. Se on kai saman verran, kun aina se on uutta, että on tietty toiminnan osakekautta, tai miten niin kuin päivässä niin kuin fiat-valuutta lähdetään. Niin, kyllä. Täällä on jotain suhdelukuja. Vitsi, kun mäkään muistan nyt ihan tarkalleen, mutta mun mielestä siis se oli ihan semmoinen, että tyyli bitcoinin hintakin on nyt tällä hetkellä siitä, että mihin niinku ihmisten sijoittaa kultaa just semmoisena tavallaan varallisuuden säilyttäjänä tai arvon säilyttäjänä. Just kaikkien tommosin vähän kriittisimpinä aikoina, milloin ei olla ihan varmaa, mitä sille eurolle tai dollarille tapahtuu. Yleensä silloin porukka hyppää tosi paljon kultaan, koska se on vähän vakaampi niinku systeemi. Mun mielestä se, mitä se arvo tai rahamäärä, mitä bitcoinissa on, niin se on tyyli varmaan jotain ihan niin kuin prosentin luokkaa siitä, että mitä on sitten kultaa varastoitu. Ja sitten kun mietit just näitä kahta bitcoinia kultaa ihan vaan fyysisiltä ominaisuuksiltaan tai ylipäätään, että mitä ne niin kuin tekee eri tavalla. Kullassa on paljon sitä historiallista pohjaa. Ihmiset tunnistaa sen jo, että se on niin kuin kallisarvosta. Sillä on paljon jo näitä vaihdantapaikkoja. Mutta se on hyvin, hyvin hankala käydä sillä tai tehdä sillä yhtään mitään globaalisti. Me voidaan tälleen, kun me ollaan niinku käden ulottuvilla toisistaan, niin voidaan käydä kauppaa kullalla. Mutta se menee hyvin, hyvin vaikeaksi, jos mä haluan taas niinku tehdä jotain kauppaa sen venezuelalaisen kanssa. Sillä. Niin, ja täytyy muistaa, että kulta on kuitenkin takavarikoitavissa. Aseistetut miehet voi tulla oven taakse ja viedä sun kulla lopulta sitten. Jos ei se ole piilotettuna, kaivettuna jonnekin. Ja sitten jos haluat sen kuluttaa, sun täytyy kuitenkin mennä sinne kätköön ja kaivaa sieltä esiin. Tämä on niinku se kiistämätön etu älyrahassa, mikä siinä on. Niinku esimerkiksi rajojen ylitteen puhutaan, että ei saa kuljettaa rahaa 10 000, niin jos sulla on älyrahakoodi, niin kuljetat sä oikeastaan rahoja, koska ne on lohkoketjussa ne rahat. Et sä oikeastaan kuljeta mitään muuta kuin pääsykoodi. Samalla tavalla, jos kuljetat salasanoja pääsessä, niin muututaan ihan erilaiseen. Niin kuin. Ja sama juttu siis just sekin, että tämmöiset, mitkä nyt ei ole välttämättä niin kuin meille niin oleellisia, en todellakaan tiedä välttämättä, mutta ihan vaan tämmöinen niin kuin esimerkki kanssa silleen varallisuuden säilyttämisestä, että sit kun vaikka nyt esimerkiksi justiinsa eurolla tai käteisellä, niin sillä on nämä huonot puolet, että se koko ajan menettää arvoa. Mutta käteisessä on ollut se hyvä puoli, mitä just monet on niinku arvostanut, on se, että sitä ei seurata. Sun ei tarvitse kirjoittaa siihen sun omaa nimeä siihen seteliin, että joo, että kuka tämän on nyt käyttänyt ja mihin, tai mitään muutakaan. Eli siinä on tietyn tyyppistä tämmöistä, niinku, että annetaan sun olla rauhassa. Mutta toisaalta sitten taas käteisen säilyttämisessä on hirveästi niitä ongelmia. Kaiken maailman rotat voi tulla syömään ne sun setelit, tai ne voi homehtua, tai ihan mitä vaan. Se vie hirveästi tilaa, ne on tosi epäkäytännöllisiä, epähygienisiä. Esimerkiksi ihan vaan siinäkin, niin just niin kuin sanoin, mä pystyn siirtämään ton kokoiselle 2 euron kolikon kokoiselle niin kuin pienelle fyysiselle metallin palalle, voin siirtää äärettömän määrän varallisuutta. Ja se on niin helposti liikuteltavissa, säilyttävissä, piilotettavissa, vaihdettavissa, myytävissä ja niin, kuin niin kevyesti kanssa. Tai mä voin käyttää sitä virtuaalisena, ihan miten vaan. Mutta mun mielestä älyraha antaa huomattavasti paljon enemmän sulle niin kuin mahdollisuuksia ja joustavuutta siinä, että miten sä käytät ja milloin sä käytät sitä, miten sä säilyt sitä, kuin esimerkiksi kulta. Ja tässäkin asiassa varmaan hajauttaminen kannattaa, jos joku tulee aseen kanssa ohi, Äärimmäisen hyvä pointti, ja toi on niin kuin esimerkiksi tota, semmoista, niin kuin, jos noista lompakoista nopeasti vaan, koska kello on jo yli 8, täytyy mennä seuraavaan paikkaan, mutta ihan vaan nopeasti nostetaan lompakoista se, että esimerkiksi Treasure ja Ledger oli vissiin sulla, niin se on molemmissa, tota, ne on ensinnäkin tosi käyttäjäystävällisiä, joo, kattokaa tuo tommonen uspitikun näköinen vehdi. Tämmönen kapula, tosiaan fyysinen palikka, se ei ole tällä hetkellä millään tavalla internetissä kiinni. Siinä ei ole mitään yhteyksiä, se ei lähetä mitään tietoa mihinkään suuntaan. Mutta tonne sä voit säilyä äärettömän määrän bitcoineja tai mitä tahansa muitakin oikeastaan kryptovaluuttoja. Mä en ole varmaan Ledgeristä, mutta Treasurissa ainakin sä voit luoda myös rajattoman määrän osoitteita. Eli sulla voi olla vaikka 100 lompakkoa, eikä kukaan tiedä monta lompakkoa sulla on. No jos joku pakottaa sitten, että puhutaan tämmöisestä 5 taalan jakoavainhyökkäyksestä. Eli se on ihan sama, mitkä kryptaukset sulla on läppärissä, jos joku hakee 5 jakaria ja hakkaa sua päähän sillä niin pitkään, kunnes sä avaat sen sun läppärin ja annat ne rahat, niin se ei paljon auta sua siinä vaiheessa. Mutta jos sulla on tota tietty määrä, vaikka jossain decoy-lompakossa tämmöisessä, mikä ei ole sun päälompakko, siellä on vaan riittävästi rahaa, että hyökkäjä uskoo, että se on sun päälompakko, niin sitten sä menetät sen. Niin siis just toi, että sulla ei tarvitse olla kaikki varallisuus myöskään yhdessä paikassa. Se on eikä kannata, tietenkään. Niin nimenomaan, että senkin sijaan, että myös todellakin kannattaa hajauttaa silleen, että ei pistä mihinkään kaikkia omia niin kuin tulevaisuuden säästöjä tai niin kuin
ylipäätään eläkesäästöjä tai mitään muitakaan niin kuin kaikkea kerralla johonkin, vaan ehdottomasti kannattaa vähän huomata erilaisia niin kuin, sijoituskohteita, erilaisia juttuja sinne omaan portfolioon, että sitten kun jos jollakin jotain tapahtuu, niin se pysyy paljon tasaisempana se arvo myös siinä. Ja samalla tavalla on myös se, että ei kannata siirtää bitcoineja kaikkiin yhteen osoitteeseen, koska just jos sille ikinä mitään käy, jos sua tullaan niin kuin yrittää ryöstämään tai ihan mitä vaan, joku saa selville sen koodin, silloin ne näkee, että kuinka paljon sulla on siellä varallisuutta. Mutta mikään ei estä sua luomasta vaikka 1000 erilaista bitcoin-osoitetta, pistämään niihin ihan mitä vaan erilaisia summia. Se on yllättävän helppo jopa kontrolloida semmoisia määriä. Se. Ja siis siinä ei välttämättä edes pakko käyttää salasanaa. Siis voi vaikka tulostaa paperille, jos sen tekee niin kuin oikein. Ja mä nyt en missään nimessä suosittele kenellekään, että ruvetkaa käyttää paperilompakoa, että se on tosi vaikea tehdä turvallisesti. Älkää tehkö sitä. Mutta sitten kun olette perehtynyt tarpeeksi ja tiedätte, mitä olette oikeasti tekemässä, niin sä voit vaikka niin kuin paperilapulle tulostaa sen priva-avaimen ja säilöä sen ihan minne tahansa. Sitten kun sulla on se paperilappu, niin sulla on ne rahat siinä paperilapussa. Niin, no siis esimerkiksi voi olla, mutta se voi olla just nimenomaan yksi tämmöinen tikku, niin kuin tässä yhdessä tikussa. Niin se voi niin kuin sisällyttää just tällaiseen yhteen. Sulla ei tarvitse olla 1000 eri tikkua, vaan yhdellä tikulla vaikka 1000 eri lompakkoa. Joo, ja sitten eli salasanalla avaat vaan sen lompakon, minkä haluat. Tämähän tässä on niin kuin se isoin juttu, että miten tämä kryptovaluutoissa, mikä tämä iso ero onkaan. Että aikaisemmin, kun me ollaan aina luotettu siihen, että tosiaan pankki tai joku muu kontrolloi meidän valuuttajärjestelmää, ne pitää huolta siitä, että se toimii ja silleen. Nyt meidän, niin kuin, tässä on iso muutos, se ehkä ns. Huono puoli siinä, että kun me ruvetaan oikeasti varmistamaan tai hoitamaan sitä meidän rahajärjestelmää itse, ihmiset, eikä että me luotetaan muihin, niin se huono puoli on siinä, että me joudutaan ottaa myös paljon itse vastuuta. Eli siinä on kyllä mahdollisuuksia, sä voit luottaa kolmanteen osapuoleen, mutta et mikäli tosiaan haluaa olla luottamatta kehenkään muuhun, niin se on vaan ja ainoastaan se sun tiedot, mikä tahansa just salasana tai jonkun muu, sun pitää siitä huolta, jos se katoaa, niin ei ole ketään, kelle sä voit valittaa tai niin kuin pyytää, että ne palauttaisi tänne. Siinä on paljon tuommoista niin kuin riskijuttuja, mutta ei mitään. Se on vähän sama asia kuin justi sun pitäisi muistaa jonnekin sähköpostiin, vaikka esimerkiksi salasana. Ainoa vaan on, että sä et saa unohtaa sitä. Siinä ei ole semmoista palautusopimia. Eikä tarvitse olla mustavalkoinen, että sä voit osan säilyttää itse avaimista ja osan vaikka jollain pankkipalvelulla, osan vaikka mummolla, ei sillä ole mitään väliä. Se on sun valinta, se on se pointti. Eli sä itse valitset, mitä sä teet sun rahoilla. Ruvetaan lopettelemaan tässä. Kiitos paljon. Tästä voisi puhua vaikka monta tuntia vielä, mutta ikävä kyllä mun on mentävä seuraavaan paikkaan. Mä loppu vaan haluan mainostaa tosiaan vielä kerran tätä Bitcoin Standard-kirjaa, eli meillä on käännösprojekti. Tämä ei kerro pelkästään bitcoinista, vaan ylipäätänsä rahahistoriasta, rahan tulevaisuudesta ja nimenomaan lujasta rahasta ja mitä se tarkoittaa tulevaisuudessa. Niin tästä on meillä tulossa käännös. Toivon mukaan aikataulu on syksyllä. Ei ole tarkempaa päivää vielä. Tällä hetkellä on käännetty noin 4 kappaletta raakakäännöstä ja 10. Eli homma etenee ja toivon, että harkitsette ennakkotilaamista. Se helpottaa ja nopeuttaa meidän käännösprosessia. Jos haluatte ennakkotilata, niin saatte vielä T-paidan kaupan päälle, niitä on muutama jäljellä. Eli consensus.network nettisivuille, kun menette, niin sieltä löytyy yläreunasta toi käännökset, translations ja sieltä Bitcoin standardi. Niin tämän voi tilata ja voi maksaa Bitcoinilla tai voi maksaa PayPalilla, ei ole väliä sinänsä. Arvostan todella paljon, jos haluatte tätä tukea. Ja tosiaan tarkoitus olisi lähettää kirjat sitten ilman mitään postikuluja, niin syyskuussa jossakin vaiheessa. Tai en sano syyskuussa, syksyllä ennemminkin, sanotaan näin. Kiitän omasta puolestani tosi paljon, ja tosiaan Rafael varmaan puhuu tuossa vielä omasta puolestaan, mitä palveluita hänellä on tarjolla, mutta me tosiaan tehdään näitä tämän tyyppisiä luentokoulutustilaisuuksia räätälöidä niin kuin yleisölle jatkossakin, eli voi meihin ottaa kumpaan tahansa yhteyttä ja suunnitella tämmöisen ihan oman. Ja tosiaan siis joo, semmoista mun piti kanssa vielä vähän tuossa mainita, että mä siis teen tämmöisiä niin kuin koulutuspalveluita, vähän justiin tämmöisenä niin kuin yleistä puhumista tai sitten ihan vaan niin kuin henkilökohtaista opastusta, niin mulla on siis oma firma, minkä kautta mä tarjoan tämmöistä mahdollisuutta, on myös niin kuin, mä oon yksi konsultti, Niko on itse asiassa myös semmoisella sivustolla kuin HODL Hotline, minne voi periaatteessa soittaa ihan milloin vaan ja kysellä ihan mitä vaan niin kuin kryptovaluutta-aiheisia kysymyksiä. Se on siis maksullinen niin kuin soittopalvelu, mutta että mä itse suosittelen silleen, että
Tein ei kenenkään kannata luottaa tai uskoa kaikkeen siihen, että mitä minä ja Niko sanotaan. Kenenkään oikeastaan yksittäiseen ihmiseen ei ikinä kannattaisi luottaa. Pointti ylipäätään kryptovaluutoissa on, että sä vahvistat asiat itse, verifioit mahdollisimman paljon itse. Ja siinäkin mielessä yksittäistä tahoa kuunteleminen, niin se antaa vaan tietyn tyyppisen perspektiivin. Joten mä suosittelisin kaikille, jotka on kiinnostunut kryptovaluutoista ja just bitcoinista, erilaisista vaihtoehdoista, tulkaa keskustelemaan erilaisiin ryhmiin, missä on paljon erilaisia ihmisiä, paljon erilaisia näkemyksiä, niin te saatte todella hyvän kokonaiskuvan siitä, että miten eri tavoilla ihmiset ajattelee koko tätä skeneä, mitkä on ne mahdollisuudet ja mihin porukka keskittyy. Tässä on just tosiaan Telegram on tämmöinen viestittelyalusta, vähän niin kuin WhatsApp tai mikä muu tahansa tämmöinen. Siihen pääsee tosiaan rekisteröitymään ihan ilmaiseksi. Siellä meillä on niin kuin suurin osa kaikesta keskustelusta. Tämmöisissä ryhmissä kuin Consensus ry ja BTC Finland. Enimmäkseen olen itse painottanut tähän BTC Finlandiin. Tosiaan sieltä löytyy kaikenlaisia muitakin eri ryhmiä. Voi olla, että joku varmaan haluaa luoda myös jonkun Leo-yhteisön kanavan tai jonkun tämmöisen, mutta et siellä pääsee ainakin helposti sitten juttelemaan ja vaihtaa ajatuksia ihmisten kanssa. Ja oliko se, niin, oliko kom, kai se oli. Taisi olla joo. Joo. Joo, tosiaan tommoset ja mut löytää tuolla Telegramissa tollasella nimimerkillä. Ja Niko, mikä se sun nimi oli? Omnifin, tupla-n lopussa. Telegramissa N1KFI. Eli tässä on tosiaan, meidät löytää näillä nimillä. Ihan milloin vaan haluatte, niin voitte tulla tuonne Telegramiin, kysellä vähän kysymyksiä. Voi lähettää just tosiaan privaviestiä tai voi ihan sinne ryhmään mennä ja kysellä siellä asioita. Siellä on tosiaan todella monipuolista porukkaa, paljon kaiken maailman vitsejä ja muuta tämmöistä hauskaa, mitä me siellä jaetaan, uutta informaatiota, uutisia. Ei muuta kuin kaikki vaan tervetuloa. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitos, että saatiin jakaa meidän tietämystä ja mielipiteet ennen kaikkea teille. Just niin kuin Rafe sanoi, älkää missään nimessä luottako vaan meidän sanaan, vaan tehkää oma tutkimustyönne. Nämä on meidän mielipiteet, meidän tutkimustuloksia, me uskotaan näihin juttuihin. Ei tarkoita sitä, että me ollaan kaikessa välttämättä oikeassa, mutta parhaamme mukaan yritetään tuottaa teille hyvää informaatiota. Ja jos jotakuta jää vielä kiinnostaa, siis silleen tämmöinen henkilökohtaisempi koulutus aiheista, esimerkiksi ihan siihen, että käydään ihan niin kuin kädestä pitäen näitä erilaisia lompakkovaihtoehtoja läpi, erilaisia pörssejä, mistä sä voit käydä hommaamassa, erilaisia kryptovaluuttoja, vähän, että miten niin kuin säilyttää niin turvallisesti, kaikki tämmöisiä asioita. Voitte ottaa minuun yhteyttä. Mulla on tällä hetkellä itse asiassa mun oman firman nettisivut on nyt tällä hetkellä vähän kesken. Siellä on paljon kaikkea pientä muutosta, eli ne saattaa näyttää, no, vähän erikoisilta ja keskeneräisiltä, mutta mut löytää kans tai mun nettisivun löytää ihan binotic.net. Ja siellä mä tosiaan aina välillä oon järjestellyt tämmösiä niinku koulutustilaisuuksia, missä sit käydään vähän tarkemmin ja niinku yksilötasolla sitä lompakkohallintaa ja erilaisia vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia läpi. Et jos vaan kiinnostaa, niin ei muuta kuin pistelkää sieltä niin yhteydenottopyyntöä just mistä tahansa kanavasta. Sieltä binotic.net-sivuilta löytyy kans mun oma sähköposti ja muut tommoset tiedot. Jees, kiitoksia. Mä jätän kanssa näitä portteja tähän, jos joku voi olla yhteydessä. Joo, kiitoksia. Kiitoksia paljon teille.